mä Vaskiluodon satamas päin. Eräs meikäläinen hipparotti, kun terminaalihin se keikkulotti. Minitattuansa hinkkas ynnä silmää mulle vinkkas. Motin samanlaisen ilmehen kuin Kevin Costner. Joo, ja siitä niin. Mäkin ostin tiketin vaattiin. Pian lorjat lavittolla keltiin. Ja paadis kaljupia kippaaltiin. Minä en ymmärtänyt sitä eikä sekään totta mitä. Mäkin heikohkolla ruottillani markkerasin. Ihailin mä kuulkaa perämerta ja kuuntelin mä kun Iisalit jytkytti. Keijo Harju Suopa kitaras. Ja tuolla on se kitaransoitto Palatinokki jo tuolla. Ja Pauno soittaa urikkuja. Pääsimme sievosehen sikunahan. Rupes puhekin jo luistamahan. Mä sanon takskäryhaa ja soronno. Olemme aivan oikohna nauroo. Maininkaa meidän alitte, mä käpäälin sen pohkehia, jotta josko soitimella oiski ollut koppelo. Mä hippasin sen verkkosukkian, ne kohta äkkäs, jotta mitä lajia kuulkaa. Ryykäsin mä siivouskomerohon, mutta oikein reilun kuulkaa päässyt edes aloittoon. Kuulun sen tissi joinkin muljahtaen kälähti ja tukka irtos ylimääräisiä mollukoota kouraaliin. Pikkuhiljouksensa selkis notta ja maaseva hempukkani taisi olla transulaanen uumajassa. Hyvät naiset ja herrat, soolokitara Keijo Harju Suopa. Ainut, ikävä kyllä.